työn eetokseen ja siihen, että hyvinvointi rakentuu työstä. Budjetin parhaita päätöksiä ovat lisäpanostukset työllisyyteen. Saatiin ulos vain korkealentoinen tiedote vuoden 2015 talousarvioesityksestä, joka hakee orwellmaisuudessaan vertaistaan poliittisessa historiassamme. Tässä muutama kohokohta. Tiedotteessa kerrotaan, että budjetissa vahvistetaan ostovoimaa. Väite on kohtuullisen kova, kun ottaa huomioon sen, että hallitus on ensi vuonna korottamassa veroja ja leikkaamassa menoja noin 3 miljardilla. Esimerkkinä ostovoiman vahvistamisesta mainitaan lapsi- ja eläkevähennykset, mikä ei vahvista luottakaan kunnolla uutta rahaa. Rahoitus järjestyisi esimerkiksi jo päätettyjen valtion omaisuudenmyyntitulojen käyttämisellä kokonaisuudessaan uutta kasvua tukeviin investointeihin ja ottamalla käyttöön edellä mainittu perussuomalaisten kehitysapurahasto. Samalla verotusta on syytä uudistaa oikeudenmukaisempaan ja talouskasvua tukevaan vuoden 2015 budjetissa. Varallisuusveron palauttaminen, pääomaverotuksen muuttaminen progressiiviseksi, alhaisesti verotettujen osinkojen poistaminen ja verovuotojen tukkiminen tasapainottaisivat valtion taloutta ilman kielteisiä kerrannaisvaikutuksia. Sosiaalihuoltolain uudistus on keskeinen parannus. Perheille kriisitilanteissa tarjottava kotiapu tulee lakisääteiseksi, kun on hätä ja tarve. Neuvotteluissa taistelimme koulujen puolesta ja leikkaukset ovatkin pienempiä kuin mitä esitettiin. Koulupudokkuutta ehkäistään siten, että ne nuoret, jotka apua ja ohjausta eniten tarvitsevat, varmasti saavat sen. Jokaiselle nuorelle on paikkansa, jokainen on hyvä ja arvokas omana itsenään. Huolehditaan siitä, että jatkokoulutuspaikkoja on riittävästi, on kymppiluokkia, on ammattikouluja, on oppisopimuskoulutusta. Työpajoilla ja etsivällä nuorisotyöllä on napattava, eivät kannata lisäydinvoimaa. Vihreä vaihtoehto perustuu energiatehokkuuden ja uusiutuvan energian käytön lisäämiseen. Annetaan tilaa kotimaisille uusiutuville, innovaatioille ja teollisuuden cleantech-viennille. Vuonna 2010 tehty arvio sähkön kulutuksesta vuodelle 2020 on jo todettu ylimitoitetuksi. Norjalainen Markedskraftin analyytikko Olav Botnen arvioi, että muutaman vuoden päästä päädytään pohjoismaisilla markkinoilla ylituotantoon, jonka seurauksena sähkön hinta laskee. Myös EU:n päästökauppa toimiessaan nopeuttaa kehitystä. On laitettava paukut energiatehokkaan, kestävän tulevaisuuden rakentamiseen. Kotimainen uusiutuva energia työllistää ja tuo huoltovarmuutta sekä elävöittää maaseutua. Meillä Suomessa on kaikki edellytykset huipputeknologian kehittämiselle, jos vain kotimarkkinaympäristö sen sallii. Teknologian innovaatioilla ja älykkäillä sähköverkoilla parannetaan energiatehokkuutta ja säädetään sähkön tuotantoa kulutushuippujen mukaan. Fennovoiman ydinvoimala-hanke on siinä mukana oleville yrityksille ja kunnille taloudellinen riski. Investointi on suuri, perusturvaa nostettiin ja veronkevennyksiä on kohdennettu pienituloisille. Vanhuspalvelulailla parannetaan ikäihmisten asemaa. Työttömyysturvan suojaosat auttavat työllistymään. Olemme olleet kantamassa vastuuta siitä, ettei tuleville sukupolville jätetä isoa velkasäkkiä harteille. Olemme tehneet parhaamme siinä,